Missä täällä palaa? Tuolla. Tuo koulurakennus. Turvatiimi menee sinne kanssa. Kortti. Mitkä nuo läpi? Läpi. Joku ei halua mennä kouluun. Jumalauta, tuolla oikeesti vissiin palaa. Kun jotkut katsoo, mitä vittu mä vaan pian laseen tälleen näin. Täällä haisee kyllä vähän savu. Mulla on vissiin kattoremppaa. Mennään tonne. Vittu, tuolla tulee savua. Mistään näkee silleen hyvin. Mennään tuohon puitten väliin. Tuohon parkkipaikalle. Tässä on vissi ollut kattoremppaa, en oo siitä tykkää. Niin näyttää. Nyt mä soitan monikalle. Tutsiikan Laania koulu palaa. Laanialla koulu palaa, tuu kattoo. Ei kun Peitsarikoulu. Joo, täällä tuli palo. Ihan vitusti paloautoja ja ambulansseja ja porukkoja ihan vitusti. Joo, tässä Huoltikon vieressä. Juu, me ollaan täällä peränurkalla täällä nurmikolla. Täällä niinku takana. Jeps, no. Kuisma. Monika tulee röykille tänne. Vittu, tuolla näkyy noita liekkejä. Siellä viime vuonna me olissa koulussa. Nyt lähdetään. Joku ei tykännyt tästä koulusta. Sandri soitti heti minulle, tai minun isoveli soitti, että et kai sä tiedät. Vittu, jos noin kusipat lähtis tuolta noin mukaan. Miten ne kusipat? Ai ketä tuolla? Vittu, kun tuolla enää on liekkejä. Tosta katon rajasta näkyy. Niin. Ei. Kato, kohta leimistä. Oho. No niin. Se vissi alkaa vaan palalla. No niin. Oho, tosiaan. Kuisma. Kahdelle kameralle. Tuli kyllä vähän kauan. Eli saada nämä pitketään, tuliko tuolla ja... Se on vaikka, että ne on rempannut ja on Suomessa rennut kytellä. Niin kun ne on yhdessä täällä ja... Ne käytti sitä vitu puhalluslamppua tuolla noin. Justiin siinä. Se yhtäkin soikkapuskisesti palaa samaa tyyliä. Ja on sitä tiehti. Tuossa muuten on pikkasen varmaan noin. Kato millaisella painalla. Se on kuva.
Mitäs kyse kovemmalla painolla sitä vai? No ollaan vitukisainen ampu. Tuo letku alkaa vaan vähän painaa, kun sitä vettä tulee. Kostelee meidät kohta. Rupeaa vaan että vitussa niin saatanasti aikaisemmin tekoilla. Niin katsottiin, rupesin vaan naurat, onks täällä joku bensa-alennus, kun kaikki oli tossa tepoililla. Vittu nää liekit näkyy ihan helvetin. Toi kun lemahtaa tosta, niin hyvä tulee. Mikä? Tosta katoharjasta. Tarpeeksi tummaksi kun menee, niin se savu syttyy kans. Kuuntele kun piipittää nuo vitun palohälyt tuolla sisällä. Mä katson annoista ikkunoista. Se on vissiin pelkkä katto mikä tässä palaa. Niin se... Vähän kiinni tuo nyt romaa. Vittu mä oon iloinen samaa. Vittu onko siinä muutkin vieläkin? Entään mennä. Kyllä tossa keskellä katoharjaa on vielä liekkiä. Niin. Ei se ole mitään niitä sammuri täältä. Ei ne saa vettä tonne sisälle. Siinä toi peltikatto. Niin. No, tässä tilanteessa minä en kyllä ihan ajattelin Kyllä te kävelet Ne tonne kyllä- katolle. No mutta minä ainakin rikkois tosta tuo ikkuna, meni Mä sieltä voin sammuttaa. uhrautua, mä juoksen kastelutaan. Mut näissä tuplakatot ei sieltä alhaalta saa vettä tonne ylös. Vittu antaa palata koko. Antaista. Vittu siis. No ihan hyvä, että palautaa kun oli No kato, arvaa kuitenkin onko homeessa. kuumas nuo tiilestä tuolta palaa. Vittu sä oot taas. Kiva siellä. Päivä. Kiva Ja äsken, mistä näitä muijaa tulee? Raunilahdelta. No, mä Momentti. vähän katoin. Sitten mitä minun broidi soitti. Kiva kun sä et ole nyt koulussa. Sitten mitä minun broidi soitti. No. Etkä siellä sytystä mistä tulee. Joo, minun äitivat. Juuso, no missä oot? Mä Maisalla. Sä oot peitsikoulun tulessa. Kuka nuo mies? Oi vittu. Kato. Äppä, mies kukas. Hano mies jääs. Kiertääkö ympäri tää koulu? Kiertää ympäri. Miksi te joo? On ne ottanut vähän rojuu tuolta pois. Tunailla on vaikea kuvata näin laseilla. Häh? Näissä kamera tossa keskellä. Ei tarvitse käyttää käsiä kun kuva. Ei tää. Tulee. Ei ne saa vettä sen sisälle kunnon. Oliko tuo itse sen En usko. Kuka siellä olisi sisällä tähän aikaan? Katoin vaan, että lähti toi hoito. Mikä tää on tää kenttä, jos tää lähti pillissä. Hyvin mennyt kattorein. Vittu noit savu. Hyvä, kun tässä on uusi remppa nyt. Just römpät. Otetaan vähän lisää. Rempattu vähän niinku kattoja. Kerrankin tapahtuu Mikkelissä jotain. Katsotaan liekkiä, kun tulee tuossa Mm? vuotiikossa. Siellä on niinku oikeesti Tästä ihan on paljon kunnolla paremmin. niinku. Kiva, kun ne ei saa sitä vettä tonne Ei kun menemään. tästä tässä vuosi. No niin, nyt lemahti täältä. Ei nyt saa sammutettu tässä ei päästä nyt sisään. Kato hyvin tulee tuolta sisältä ikkunaa. Ne vetää moottorisahalla katoo auki. Vittu se leimahtaa sieltä hyvin. Hyvä kun toi savu tulee niistä villoista, mitkä palaa tuolla. Mm? Ja tarpeeksi sankaksi kun tuo savu menee, se samu levahtaa. Kuitenkin joku palomies. Tarpeeksi musta savu, niin se leimahtaa se savukin tulee. Nyt palaa täältä ihan vitu hyvin. Kuitenkin joku palomies käynyt sytyttä vittu. Nyt tulee kunnon Soitin Jukalle, että soitit justiin mä sen. Mä lähden kattoo kun Peisserikoulu palaa koko. Mitäs Jukka? Ahaa, okei. Mitä helvettiä, joo. Kerrankin tapahtuu Mikkelissä jotain. Kerrankin tapahtuu meidän lähellä jotain. Niin. Ei ollut Tuo katsottiin vaan, tultiin mobolta tosta tepoili ohi. Katsoin vaan, mitä vittua, että mitkä vitun ruuhkat tuolla on? Onks täällä joku bensa-alennuksessa? Voisiko tankkaa? Käännytis katsottiin vittu pillit päälle joka puolella. Kato vähän ylöspäin, voi jumalauta, tää on ihan tulessa tää paska. Launialla kun mä sanoin sulle. Heiti kaista ettei joku toisen auto ettei käänny vaan tänne.
Tuolta tulee toinen auto. Kun joku laittaa, että niinku savu, niinku joku tulipalo, mä olisin, että no, ei se vissiin kauhean lähellä. Jaha, saakin siihen. Mutta tuliko ihan vitu siistin näköisesti tuolta reunasta? Tai tuolta katon vieressä? Se YouTube-tavara. Hehe. Jos lähtee Iltalehti. Päivän nähtävissä. No niin, eiköhän riitä. Nyt se palaa uudestaan tuolta kulmasta. Nyt rupeaa olla semmoista savua, että niinku pastelmasta. Kato, ei ne palomiehet saa tehtyä tuolla mitään. Ei sinne saa sitä vettä, ne pystyy vaan jäähyttämään. Tässä näkyy tonne rakoa. Niin ne on repinyt sitä auki, et siellä Siis ne joutuu rajoittaa sen tiettyä. Kato, ei vittu, se leimahti tuolta ylhäältä. Ihan ilmiliäkkäihin. Oi vittu. Tää on vähän levitä. Onks kellään sikkari? Nyt ne lähti pois tuolta. Tuolla on hyvä tuli. Kiipeet katolta hakee tulta. Mä oon tuolta tulta, älä sammuna vielä. Kivi. Kyllä täällä vielä kuva. Ei vittu, ihan toi savukin kuvaus näyttää tommoset, että sieltä tulee vaan liekkeä silleen Pistääkö piknikki päälle? Vittu, mennään paistaa makkarat saada. Makkarat ikukaa katolle. Se jatkakaa vauhtia, mikä tää huutaa. Antakaa pari happimaskia. Se on ihan vittu tulee tuolla. Ihan hyvä paikka, tuli nää aurinkolasit otettua mukaan. Vittu, jos pystyis heittämään heti se tonne katolle palamaan. Haluuks joku rööki? Kierretäänkö tää? Tonne puolelle. Kierretään täältä tuo. Mä en oo käynyt tolla puolella. Tuolla ei oo mitään. No kierretään sieltä. Niin se ei ollut tästä, tästä on käyvä kepo. No me kierretään ympäri. Ja me päästä tonne yritetään kiertää kumminkin takastaan. Ihan Mitä helvettiä sun oli kiviä? ujot savut, vittu. Ihan ilmiliekeissä. Koulupala vois käydä rikkinä koulussa. Toinenkin koulupalo. Joku ei tykännyt 7 luokasta. Joo, täällä on pari autot. Ködi. Vittu vammasta kävellä tälleen näin. Henkka ihan munapussi. Niin. Henkka kiipee sisään tonne jonkun vesipyssyn kanssa. CPK-kin on tässä. No totta kai. Ja nyt se olisi varmaan täällä. Pääseekö tästä metän läpi? Pääsee. Jos on joku pitkä palo, niinku kestäisi tosi pitkään, niin Heikka se oikeesti niinku soittaa apua. Pitääkö soittaa äitiä? Täällä on missä palo. Etkö se on siellä lähellä, nyt vittuu sieltä. En mä oo tässä parin metrin päästä katsomaan mitä ne tekee. Tästä on vissiin 5 metriä tuon liekkeihin. Miten niin pitäis siirtyä? Mä pidätte bataljojen kanssa. Oi vittuille. Täällä on lössiä. Täällä on ihan vitusti. Siis onks tää vasta niinku remontissa? Joo. Ei Mä vituuta. epäilen, että se tulikin siitä remontista, että siellä No on niin, jotain niin. jäänyt. Ei vituuta. Koko paska tuossa. Vittu täällä on lössiä. Näin muuta kuin uudelleen ja vittu remonttiin. Koko Mikkelin kirkkopuisto. Kato Henkka tulee.